No niin, tervetuloa neuvottelijakanavalle. Mulla on vieraana AI-kanavan päähosti, suorastaan Master-tietokanta ylläpitäjä Lasse Mikkonen ja sitten vakiovieras Harri Juntunen. Morjesta. Terve. Terve. Tässä oli hieman epäonnistunut vitsi tähän niin kuin tietotekniikkaan, eli ATK on muuten loistava suomenkielinen sana, automaattinen tietojen käsittely. Ja me ollaan just keskusteltu tunnin teidän kanavalla, jossa mä olin vieraana, niin käännettiin tämä pöytä. Ja tänään on aiheena tämmöinen niin kuin wipe-koodaus ja tavallaan tämä koodauksen maailma ja miten juuri tänä vuonna 2025 niin vähän niin kuin tavallisetkin ihmiset ovat löytäneet itsestään niin kuin koodaajan. Niin voisitteko te Lasse ja Harri pikkasen taustottaa, minkälaisia taustoja teiltä löytyy? Jes, eli tosiaan Lasse Mikkonen nimi ja mä oon 25 vuotta ollut ohjelmistoalan konsulttina. Päivästä yksi kun valmistuin, niin siirryin konsultiksi ja en siis ole oikeastaan tehnyt oikeita töitä, vaan ollut auttamassa aina yrityksiä tekemään parempia tuotteita, parempia palveluja ja sitten viimeiset ehkä 4 vuotta tässä nyt sitten keskittynyt AI-tekoälyasioihin tämän saman teeman ympäriltä ja tosiaan myös sitten harrastan vakavasti tällaista niin kuin sijoitustoimintaa ja on siis jonkin verran enkelisijoituksia itsellä ja osallistun myös joihinkin näihin startuppeihin aktiivisestikin sitten on siellä mukana. En toki niin kuin päivätöissä, mutta advisorin roolissa ja yhtä rahastoakin ollaan tässä perustamassa, eli niin kuin tällaisella kombolla ja voisi sanoa, että se ohjelmistopuolen tekeminen niin kuin kulminoitu sitten Eficode yhdistyi meidän oman Contribite-nimisen firman kanssa. Siellä sitten pääsin vielä tähän niin kuin DevOps-maailmaan aidosti perehtymään ja siinä kohtaa se AIkin alkoi tulla mukaan. Eli miten automatisoidaan se koko jakelu, tuotanto, kaikki mitä tapahtuu sen koodauksen enterin painamisen jälkeen, niin miten se koodi saadaan sitten turvallisena sinne tuotantoon ja ne palvelut pyörimään. Niin tämä on oikeastaan se kenttä, missä mä oon pyörinyt. Joo, ja tässä tähän väliin niin tällainen in real life tavattiin tuolla pääomasijoittajien vuosikokouksessa, jossa me perustettiin pääomasijoittajien Vibe Coding Society. Eli kaikki kuulijat ja katsojat, jotka olette pääomasijoittajan yhdistyksen jäseniä, niin olkaa vaan meihin yhteydessä, jos kiinnostaisi tehdä pieniä koodin pätkiä, millä elämä menisi helpommaksi. Joo, ja sittenhän me siihen saatiin jo open sourcettua tällainen yksi platformi, jolla voi analysoida sijoitusdokumentaatiota, niin sillä pääsee webkoodausalajaosto hyvin liikkeelle. Ja voidaan jakaa se myös semmoista lokaalisti suorittamassa muodossa, eli asennettiin siihen mun kodelle sillä, että se pyörii ilman tämmöistä pilvi mallia, että se vaan heittää API-kutsun tuolle OpenAIlle. Hyvin toimii. No niin, miten matchataan tämä? Niin ehkä, siis me ollaan Lassen kanssa varmaan se 25 vuotta, ei nyt ihan tunnettu, mutta 20 vuotta tuotekehityksen ammattilainen mä ja toisaalta liikkeenjohdon konsulttina toiminut pitkään ja siellä ollaan niin kuin Lassen kanssa aloiteltu vaatimusten hallinnasta ja testikeissien tekemisestä ja tällaisesta, että se mun ehkä se isoin kuva tässä niin kuin omassa ammatillisessa mielessä on siis tuotteen elinsyklin hallinta, että minkälaista se sitten on, että kuinka sä saat niinku vipe-koodaamisen, niinku wipe life cycle ehkä voisi olla tässä niinku, mutta niinku vähän semmoinen niinku isompi vielä, koska tuotteet elää markkinoilla, palvelut elää markkinoilla, niitä pitää huoltaa, softakin menee rikki, tästäkin me ollaan Lassen kanssa AI-kanavalla keskusteltu, että kuinka helvetti, miten se voi mennä rikki se softa, kun siellä on niinku vaan nollia ja ykkösiä peräkkäin, jotka menee prosessiin. No, mutta anyways, niin tästä näkökulmasta nyt sitten ja sit AI on mulla nyt ollut semmoisen 10 vuotta tässä niin kuin agendalla, että miten niin kuin AI eri niin kuin tämmöisissä paikoissa esiintyy, minkälaisia järkeviä käyttöjä siellä voi olla eri kohdissa tämmöistä niinku ympyrää ja sitten Lassen kanssa tähän, Lasse teki tosi konkreettista duunia mun mielestä tosi hyvin niinku demonstraattoreita, että näin AI toimii ja siitä se sitten jotenkin lähti. Joo, laittakaa AI-kanava tilaukseen, siellä on nimenomaan siis tulee aika tuoreeltaan tulee semmoisia niinku testikeissejä, että joku on laittanut vaikka
uuden tommosen ominaisuuden joku näistä suuresta LLM-malleista, vaikka Googlen Geminin joku lisäosa, niin aika nopeasti te sen laitatte sellainen niin kuin NS-tuotantoon, että näin tätä kannattaa käyttää. Joo, ja koitetaan selittää kansan kielellä ymmärrettävästi ja näyttää demolla, että miten se toimii, niin pääsee kuka tahansa sitten hyötyyn niistä. Joo, no mutta tosiaan kannattaa se meidän keskustelu teidän kanavalla laittaa ja lämäkkää sieltä sitten tilausnappia, niin pääsette tänne isojen kanavien joukkoon ja hienoa, kun jaksatte tehdä . No aloitetaan tästä, niin kuin, tästä Vibe- tai Vibe-koodaamisesta, niin tosiaan mulla osa mun kuulijasta ja katsojasta tietääkin, niin olin vuoden teknisessä korkeakoulussa titellä ja sitten mä menin rahoitusjampaksi ja oikeastaan unohdin niin koko koodausmaailman ja Exceliin mä käytin niitä makroja, mitä siellä oli, mutta kun ne toi Visual Basiciin, niin vaikka mä nyt Basicia ihan hyvin osaan, niin ajattelin, että en mä jaksa enää sinnekään niin kuin mitään tommosia niin kuin makroja vääntää. Mutta sitten tänä vuonna niin mä jotenkin heräsin taas, että nyt tää on mennyt niin pitkälle tää no-code, low-code, että nyt kannattaa Samin teiniversio niin kuin nostaa haudasta. Ja on ollut kyllä todella hauskaa, eli tässä tällä hetkellä käytän eniten tämmöistä ruotsalaista ihmettä kuin Lovable, joka todellakin on semmoinen niin kuin no-code-purkki. Eli sä voit ihan promptata, käytännössä tein esimerkiksi niin kuin web-sivun tunnissa, joka mä olin just aikaisemmin alkuvuonna tehnyt niin kuin parin opiskelijan kanssa niin kuin puoli vuotta väänsi HTML ja WordPressia siellä ja kirjoittelin niitä ja vähän niitä yritin selvitä jollain niin kuin aliohjelmakirjastoilla sit siellä, niin Lavabolille mä kirjoitin, että tossa on malli, muuta vähän niin kuin formaattia, teen vähän niin kuin iskevämpi, mutta kopioin noin funktionaalisesti, niin pikkasen jouduin niin kuin Googlen niin kuin API kutsuu perehtyä, että miten ne YouTube-listat sieltä niin kuin kutsutaan Googlen niin kuin protokollan kautta, mutta done, ja tämä on niin kuin siis semmoinen helppo keissi, tämmöinen niin kuin fronten kotisivu, mutta jos tämän niin kuin kääntäisi sitten alan ammattilaisen kielelle, niin missä mä niin kuin operoin, kun mä loin tämmöisen niin kuin, toimivan kotisivun? Niin, tai millä tyylillä sä sen teit? Niin. No kyllä se Lovable varsinkin on hyvä esimerkki tästä wipe-koodaus. Niin. Työkalusta, mutta voisi sen niin kuin yleistää, että se on tällainen agenttinen koodaus-apuväline, että niitähän on paljon muitakin, niin kuin Cursor esimerkiksi, taisi olla myös ruotsalainen, kuten osasit sanoa. Sitten on sellaista käyttänyt kuin Kline, se on myös hyvin samanlainen kuin se Cursor, eli ne on taas sellaisia, jotka taitaa löytyy web-käyttöliittymä molemmista, mutta toimii eritoten sitten Visual Codessa. Ja sitten, tai VS-Codessa, ja sitten mä itse käytän eniten ehkä ihan GitHub Copilotia, joka on myös VS-Codessa pyörivä lisäosa. Siinä on erikoisuutena, että sen voi laittaa sellaiseen kyselymoodiin tai agenttimoodiin. Jos sä laitat sen agenttimoodiin, niin sitten siitä tulee tällainen wipe-koodaus-työkalu. Ja lisää bonarina siinä vielä on, että siinä voi vaihtaa sitä mallia, eli välillä tai mä oikeastaan kokeilenkin koko ajan vähän myös AI-kanavan hengessä, ehkä virittelen yhtä videoteemaa sinne, että esittelisin tarkalleen niitä eroja, että mitä eri kielimalli siellä taustalla, että Clouden Sonetti 4.5 versus Codex GPT-5 tai Krokki, niin nämä kolme mun mielestä siellä nyt kilpailee aika niin kuin head to head. Että välillä tuntuu, että sillä Codexilla saa parhaiten tehtyä ja sitten se jääkin yhtäkkiä jumiin, sitten voi jatkaa samasta vaihtamalla sitä mallia vaikka Krokkiin, niin sitten pääseekin eteenpäin. Eli se tavallaan niin kuin vaikea edes sanoa, että mikä niistä on niin kuin paras mihinkin, mutta se nyt voi sanoa, että se Lovable on melko lailla varma valinta, kun tehdään käyttöliittymää ja siinä nyt on oma tietokanta, mutta se on, niin kuin, se on tavallaan vähän esivalittuja ne palikat, mitä se sitten hyödyntää, mutta sitä mukaan se taas antaa aika solidia ulostulemaa ja toimii melko varmasti siinä heidän ympäristössä. Kun taas sitten nämä toiset työkalut ja varsinkin toi GitHub Copilotin kautta toimiminen, niin sitten sä voit valita sen kielen tietokannat kaikki ihan vaan promptaamalla. Joo, tuossa Harri, kun mä sitten palasin tähän silloin, kun tuli toi ChatGPT 3.5, niin mä sen verran opetin just VS Code Studio, että mä ajoin siinä niin kuin Windowsilla sen, niin kuin, se on tekstieditori ja sillä niin kuin koodirivit on siellä ja Python on melko yksinkertainen kone, tämmöinen tulkkaava kieli, joka on 80-luvulla kuitenkin jo kehitetty. Niin sitten
siellä mä opin sitten, että on tämmöinen API-kutsu, jolla niin kuin voi kutsua sitä tekoälyä, mutta sitten se oli liian vaikeaa ja tuli liian monta virhettä, ja kun ei silloin ollut tämmöisiä niin kuin apupyöriä, niin sitten mä kyllästyin ja sitten palasin vasta tänä vuonna siihen. Mutta toikin tavallaan on jännä, että se ei ole oikeastaan niin hirveästi muuttunut, sinne vaan tullut sitä tavallaan niin kuin jeesausapua viereen. Joo, ja siis siinä, että siis sullahan on tyypillisesti joku syy, miksi sä haluat tehdä vaikka jonkun web-sivun tai softan, niin tämmöinen niin kuin, mielestä materiaksi sykli on mun mielestä niin kuin radikaalisti nyt supistunut. Et, niin kuin sä kuvasit, niin 100 tunnin duuni voikin olla nyt niin kuin tunnin duuni. Että sä oot jo niin kuin tekemässä asioita, sä oot myymässä tuotetta jollain web-sivulla ja tämmöisestä. Niin mä en usko, että tällä hetkellä vielä ihan ymmärretään, että kuinka paljon tämä niin kuin tässä niin kuin prototyyppausvaiheessa tämä niin kuin radikaali tuotekehitys, niin kuin ajankäyttö tuotekehittämiseen versus niin kuin markkinatarpeeseen, niin kuinka paljon se lopulta sitten vaikuttaa, mutta se on niin kuin ihan uskomaton mahdollisuus tällä hetkellä. Ja varsinkin, että mietitään ihan jotain myyntitilaisuutta, että sä tekisit myyntiä palaveria varten tunnin käyttäisit PowerPointin tekemiseen, niin nyt sä käytät tunnin ja teet toimivan proton, meet sen kanssa niin, tai siellä myyntitilaisuudessa niin koodaat jo suoraan, että onko tämä nyt semmoinen, minkä sä haluat ostaa. Niin kuin tavallaan, että sä saat ei ole staattisia presentaatioita enää, vaan ne on niin kuin enemmän tämmöisiä, että hei, haetaan nämä niin kuin featureit nyt yhdessä tähän. Niin se määrittelytyö, kaikki tällainen, niin se voi olla siellä niin kuin tilanteessa läsnä. Ja sitten kun kaikki on sitä mieltä, että ja varsinkin asiakas, niin tämmöisenhän mä haluan ostaa, niin sit siitä sä voit mennä sitten tuotantoon. Totta kai siellä on niinku taustalla monta muuta asiaa, mitkä pitää sitten niinku huolehtia tietoturvat ja tämmöiset, mutta just tää niinku prototyypiksi tekeminen on todella radikaalisti mun mielestä muuttunut nyt. Ja mikä mä tässä niinku itse ymmärsin sit siinä, että kun mä tavallaan olin silloin 2 vuotta sitten se 3.5 ajoin niinku omalla koneella sen yksinkertaisia pari Python-ohjelmaa, jotka nyt vähän teki API-kutsujakin. Niin sitten mä huomasin, miksi mä menin Lavaboliin, niin että se tietokanta oli sitten siinä, että en mä halua ajaa omalla koneella, mä haluan ajaa pilvessä, mutta mä en halua niinku mitään Azure tai AWS-lisenssejä ruveta pistämään pystyyn, että se Lavabol ratkaisee senkin, eli siellä on se tietokannat ja siellä on se frontendi ja backendi ja tietoturvallisuus, niin ne tulee sieltä, okei ne tulee kuukausimaksua vastaan, että mä vähän niinku luottokortti on siellä jumissa niin kauan, kun mä pyöritän siinä systeemissä, mutta ei tarvitse mitään tämmöisiä, että ne hoitaa sen kaiken ja sitten ne pakottaa vähän yksinkertaisesti, mä olisin itse asiassa halunnut tehdä sen niinku WordPressillä ja PHP:llä sen tietokannan niin kotisivun niin se vanhankin, niin sanoi, että ei meillä tämmöisiä, että käykö nämä mun työkalut, ja sitten mä sanoin, no mennään sitten sillä. Niin, kyllä. Eikä se mikään kallis ole verrattuna, että sä Azures pyörittäisit sitä samaa, niin kyllä saa aika taituri olla, että saa siihen samaan kuukausihintaan ne siellä ajettu. Sitten toi demoilu on mielenkiintoista, että tavallaan että niin itsekin nyt voin siis tehdä semmoisen niin minimal viable product MVP niin tietyille niin käyttötarkoituksia. Esimerkiksi tässä me ollaan nyt Lassen kanssa yhdessä mennessä Slashiin, niin kokeilinpa siihenkin, että kaikella rakkaudella Slashin UX, eli käyttöliittymä on hieman jäykkä, niin teinpä sitten semmoisen, että voin itse analysoida niitä, että kenen mä siellä tapaan ja muita, ja ajoin siitä tietokannan sinne ja rakentelin sun kanssa yhdessä vähän sille, että miten voidaan rikastaa tätä dataa, niin kuin LinkedIn-profiileja ja muita, ja taas paljon helpompaa kuin sieltä niin kuin Slashin käyttöliittymään takopäätä, että löytyykö sieltä joku tyyppi, että niin kuin voin klikkailla itse, että mikä toi tyypin ja sen firman niin kuin kuvaus on. Ja siinä meni nyt sitten 4 päivää. Että ei ollut tunti, mutta eipä ollut niin kuin ihan uskomaton. Niin kuin, mulle se on niin kuin vaan niin kuin aivan upeita, että tämmöistä voi edes tehdä. Niin, ja lopulta jos ajatellaan, niin kuin, että graafista käyttöliittymää, graphical user interface, niin kuin siitä tuleekin tämmöinen niin kuin generative user interface, niin sun ei tarvii niitä valikoita tai analyysejä, että sulla on vaan niin kuin sweet data, niin kuin sulla on vaan niin kuin dataa siellä, ja sitten sun tarpeeseen se generoituu se appi vaikka sieltä. Niin, ja rikastaa sitä. Rikastaa sitä ja jotenkin, että sun ei tarvii niin kuin ohjelmoida sitä niin kuin interfaceäkään enää, mikä ihmisille on merkityksellinen, vaan että sä oot suoraan niin kuin jotenkin sen datan kanssa, jolloin se sun tarkoitus, ne kysymykset, miksi sä haluat olla siellä Slashissa, kenen kanssa sä haluat jutella ja miksi, niin tavallaan se ei ole enää semmoista niinku klikkailuduunia, vaan se analytiikka tulee sieltä ja sä pystyt niinku optimoimaan sitä niinku sillä tavalla sitä kokemusta. Joo, mutta sekin vaati sitten jonkun vision, että suunnilleen tommosen HubSpotin tyyppisen niinku
käyttönäkymän kautta sitten pitäisi tulla, ja se on vähän ehkä sitten niinku ohjaa liikaakin siis, mitä niinku muut on tehnyt aikaisemmin. Mutta sitten mä rupesin miettimään tässä, kun on Translink Corporate Financein partneri, niin me esimerkiksi tehdään tämmöinen SaaS-yhtiöiden arvomääritysrapsaa, niin se on semmoinen, että siinä nuoremmat kollegat tekee hirveästi duunia, että ne eri lähteistä kerää dataa johonkin Exceliin, joka luo siitä graafeja, niin mä huvikseen tälle Standard & Poor's Capital IQ:lle niin kilautin, että saanko mä suoraan ne API-kutsut, että mä haluaisin kokeilla, että saisiko tämänkin niin kuin, tavallaan vibe-koodattua tämän rapsan luonnin. Ja mä olin kuulemma eka kaveri, joka tätä niin kuin ehdottaa globaalisti siis sitä. Mutta sanotaan, että mielenkiintoinen idea, mutta toikin on tavallaan, että sieltä niin täältä otetaan tämä datalähde, tuolta otetaan toi, vähän luodaan omaa niin kuin analyysiä ja sitten se purkki niin kuin, tavallaan rakentaa ja sitten sä voit itse tehdä jopa sen niin kuin, käyttöliittymän siihen, että tämä on tosi mielenkiintoinen maailma. Joo, just näin, ja siis mitä ne sanoo siellä sitten Standard & Poor'silla? No ne sanoo, että nyt meillä on lähinnä tämmöisiä niin kuin koodaajatyyppejä, hienoa, että joku investointipankkirja yhteydessä, että mietitään vielä, meillä tällä hetkellä on linjattu, että ne menee tuon niin Clouden kautta, ja sitten mä sanon, että mä nyt en ole vielä laittanut luottokorttia auki sillä Cloudelle, että täytyy nyt miettiä, että jaksanko mennä sinne. Mutta siis tämäkin rupesi jo heti. Mutta oli kiinnostuneita ja ei sanottu, että absolutely in. Ei, ja sitten ne sanoi, että no emailaa se Exceli ensin, niin mä katson sitä täällä päässä, että miten se menee sitten siinä. Hieno. Toki heillä nyt on tietysti, kun ne on tämmöinen globaali datan integroija, niin ne nyt ei halua, että mä liian paljon tee, koska ne haluaa, että ne featureit, mitä mä teen, niin ehkä heidän kautta otetaan heidän käyttöliittymän kautta ja jaetaan kolmansaksille ja Deutsche Bankille, ja ettei ne ole vaan Translinkin niin kuin puuhasteluja. Että tässä tietysti sen datan omistaja vähän varmaan niin kuin ihan syystäkin epäilee, että ihmiset niin kuin, tavallaan niin kuin varasta heidän dataa. Mutta se on ihan ok Excelillä käsitellä ja tehdä oman näköinen raportti. Mun mielestä tässä ei ole mitään eroa siihen, että nyt sä et vaan käytä Exceliä, vaan sä käytät Lavablea, se koodaat JavaScriptillä ja HTML:llä. Täytyy tämä esittää heille sitten, mutta niin kuin, tavallaan tämä mindset on mun mielestä mielenkiintoista, kun tähän asti mä oon ollut vähän niin kuin sen käyttöliittymän orja, että jos mä en osaa käyttää jotain Slackin niin kuin ominaisuuksia tai HubSpotin tiettyjä database-funktionaalisuuksia tai vaikka niin kuin, tilastokeskuksen datasarjan niin kuin, käyttöliittymää, niin sitten mä en niin kuin, käytä sitä. Tai sitten mä opettelen jostain videoista, että mitenkään nämä nyt toimii ja mistä sieltä lähdetään toi ja miten näitä yhdistetään. Mutta tässä uudessa maailmassa niin sä voit niin kuin, vähän tekoälyn kautta tai ehkä jopa API-kutsuilla tämmöisellä niin kuin, tietopyyntökutsuille, jotka on niin tekoälymuotoiltu. Eikö se API-kutsukin, jos se selitettäisiin, niin mikä se niin oikeastaan on? Niin kuin? No se on ehkä yleisnimitys sille, se on niin kuin Application Programmable Interface, eli niitäkin voisi olla montaa laatua, mutta useimmin käytetty nykypäivänä on tällainen REST-API, eli se on web-protokolla tyyppinen kutsu, eli siinä annetaan tavallaan sellainen lyhyt, ihan ihmisen luettavan näköinen viesti yleensä JSON muodossa tai XML-muodossa, ja siinä kutsutaan jotain endpointtia tai funktio siellä, että olkoon se vaikka CRM:stä kutsuttaisiin, että asiakasyrityksen tiedot on se kutsu, ja sitten se palauttaa sieltä osoitteen, nimen, puhelinnumero ja vaikka listan, mitä niille on myyty. Eli se on niin kuin yksinkertaisuudessaan yksi API-kutsu. Se on siis rajapinta, niin kuin ohjelmoitava rajapinta suomen kielellä. Mä ehkä vielä vähän kärjistän tätä hommaa, että mun mielestä niin kuin softa on aina ollut jättimäinen jarru ja kitka niin kuin kysymyksen, idean ja datan välissä. Niin nyt tämä niin kuin kitka on tässä niin kuin kovaa vauhtia sulamassa, että sä voit oikeasti olla sen datan kanssa suoraan interaktiossa. Joo, ja sitten huomasin tuossa vaan, että kyllä sinne vähän pitää ymmärtää, miten se tietokoneen logiikka menee. Eli tässä Lavablessa mulle tuli siis semmoinen, että mä laitoin tietoturvallisuuden päälle, niin sitten se Lavablen mielestä tietoturvallisuutta lisäsi, että yksi tietokanta niin kuin lukitaan multa käyttäjänä, niin kuin, että sitä ei sitten kirjoitella. Ja se oli ihan pöliä, koska se oli niin kuin ihan perustietokanta niistä sijoittajista. Niin, että sitten mä luulin, että se ohjelma meni jotenkin rikki, kun mä en enää pystynyt päivittämään sitä sijoittajatietokantaa, ja sitten mä rupesin koodikutsuilla muuttaa sitä, niin muutan nyt sitten ja kopioida tuommoista ja kokeile tämmöistä, ja sitten mulla niin kuin vahingossa paljastui, että se oli vaan lukinut tällä tietoturvallisuusfeaturella, niin, mutta sitten tavallaan kun mulla nyt oli kuitenkin vähän tämmöinen arkkitehtuurinen näkemys, että
tämmöinenkin on mahdollista, niin mä en niin kuin pistänyt sitä nyt sitten niin kuin enää 15 kutsua siihen, että korjaa nyt paremmin. Eli lähennettiin sitä syytä jostain muualta. Joo, siis totta kai, siis pitää olla tämä peruskuvio siellä, mutta niin kuin dataankin liittyy aina semantiikka, ontologiat, niin. Kaikki tämän tyyppiset asiat, ja sitten ennen kaikkea ne arvokkaat kysymykset, mitä sä haluat tietää, niin me päästään paljon nopeammin nyt näihin kiinni. Joo, ja sitten toi on tavallaan tämä hallusinointiarkkitehtuuri, kun siinä tavallaan siinä JSONkin on vaan tämmöinen tekstimuodosto. Et usein nämä on niinku tosi vanhoja niinku protokollia, tämmöinen vaan on päätetty, että tämmöinen tekstimuoto on, jossa lähetellään tekstimuodostoja ja sillä nyt kaikki kulkee. Mut se on semmoinen niinku vapaa tekstimuoto, voi olla sille tekoälylle, mutta joskus siihen tulee semmoista niinku hallusinointia, että se tulkitsee epätarkasti ja yhden kerran palauttaa vähän eri asiaa kuin toista. Niin tässä on nyt tämmöinen vähän tämän niinku, ongelman taklaaminen taitaa olla käynnissä. On joo, ja sitähän nyt ainakin toi ChatGPTn tai OpenAIn API, mitä olen itse käyttänyt ohjelmoinnissa eniten, niin siellä voi laittaa päälle, että se vastaa aina JSON-muodossa, voit antaa jopa sen skeeman. Mutta siinä on koko ajan se hallusinoinnin todennäköisyys, se voi mennä vaan väärin ihan se skeemakin, koska käy vaan huono tuuri ja se kielimalli päättää valita sen ratkaisun parhaaksi. Joo, mutta siis kyllähän niinku noiden niinku outputtien laatua pystytään monella tavalla niinku, mittaamaan nykyisellään. Et vaikka se sinänsä se mallin sisäinen operaatio meillä saattaa olla nyt se neuroverkko sillä, että me ei ihan kaikkea pysty sieltä näkemään, niin silti ne outputit voidaan niinku verifioida ja sitten voidaan tehdä niinku ihan deterministisia tarkistuksia, jotka tehdään ei-kielimalleilla, mutta tavallaan juuri tämä tämmöinen evaluation-tyyppinen skeema, niin se on aika kehittynyt jo. Niin, ja sitten tuohon yhdistää, että pyydetään uudestaan se vastaus, niin sitten todennäköisesti pelaa niin, sun puolesta. Ja tämä, että niinku, et ei sun tarvitse olla niinku silleen one shot heti right, mutta että sä voit tehdä niinku useita iteraatioita, ja sitten faktan tarkistuksen voi tehdä vaikka sit mistä tahansa luotetusta tietokannasta, joka tuodaan sitten siihen vaikka siihen vastaukseen sitten. Joo, ja sittenhän tässä on tämmöisiä niin kuin tämä GAN-malli, että tavallaan toinen tekoäly voi olla tämmöinen niin kuin kyttää ja laaduntarkastaja. Itse asiassa, eikö tässä kun Eficoden mä tunnen, siis se on myös siitä, että opiskelukaverini Juliana Borsos omistaa tämmöistä, tai on niin kuin general partneri tässä Boocapissa, niin joka oli Eficoden niin kuin merkittävä sijoittajan ennen, niin heillä on tämmöinen niin kuin DevOps-filosofia. Ja itse investointipankkiirina olin auttamassa Nitorea, eli tämmöistä Suomen johtavaa Agile-koodaajafirmaa löytämään vähän uusia omistajia, niin mun mielestä toi tavallaan koodin kehitys on vähän tällä Vibe-koodauksella muuttunut, mutta varmaan toi DevOps niin kuin kans muuttuu. Ja selitä vähän mikä on DevOps ja miten tavallaan tämä filosofia lyhyesti muuttuu. Mä oon sitä selittänyt, tai jos lyhyesti sen selittää, niin se voisi olla oikeastaan tällainen, että kaikki, mikä tapahtuu sen jälkeen, kun koodari on painanut enteriä tai itse asiassa tehnyt sinne Gittiin pushin, eli työntänyt ne koodit sinne versiohallintaan, niin sitten automaatio ottaa siitä kopin ja se käy mahdollisesti riippuen ihan tietoturva- ja muista ambitiotasoista, niin käy läpi sen koodin, katsoo, onko siellä vaikka niin kuin hyvää koodaustapaa noudatettuja muotoiluja ja onko siellä tietoturvajuttuja ja sitten ajaa automaattitestejä, tekee tällaisen asennuspaketin, riippuu mitä kieltä, että jos se on joku web-sovellus, joka sitten deployataan johonkin toiselle palvelimelle, tekee siitä mahdollisesti tällaisen dokkerikontin tai konteineri ja sitten lähtee viemään sitä seuraaviin tai niin kuin testiympäristöön ja lopulta sitten tuotantoon. Eli se on automaatiota siinä sen koodin tuottamisen ympärillä, mutta laajemmassa skoopissa se on vielä ennen koodaustakin on DevOpsia, eli esimerkiksi nyt määrittelytyö, sen dokumentaatiohallinta. Standardit ehkä siellä. Standardit jopa, ja sitten varsinkin muutoshallinta siinä ympärillä, eli miten me jäljitetään ja ensin analysoidaan joku bugiraportti vaikka, katsotaan mihin kaikkialle se vaikuttaa, mitä meidän pitää muuttaa, sitten ehkä ihmiset ohjaa sitä työjärjestystä jollain Kanban tai Scrum-menettelyllä tai millä tahansa projektihallinnon keinolla. Ja sitten nämä kaikki on niin kuin laajassa mittakaavassa sitä DevOpsia, eli se ohjelmiston kehittämisen ympärillä olevat tukitoiminnot voisi sanoa, jos se ihan ydin on se, mitä se koodari tai agentti siellä kirjoittaa. Toi on niinku varmaan vaaran paikka tälle
niin kuin vibe-koodaukselle. Siis tuossa kun mä taistelin sitä yhtä tietokannan päivitysbugia vastaan, niin mä joudun niin kuin versiohallinnan mielessä, mä menin sitten semmoiseen versioon, joka toimi. Mä yritin tuoda sieltä koodia, että kopioittu koodi ei toiminut, niin siitä, koska se virhe oli eri tasolla, eli siis siellä kirjoitusoikeuksissa, niin se ei auttanut, mutta mä joudun niin kuin ton kanssa tappelemaan. Mutta sitten mä niin kuin yritin vähän niin kuin niitä versioita katsella, ei mun aivot riittänyt niin kuin, siis sillä tasolla sitä koodia analysoimaan. Mutta tämä on niin kuin, ehkä tämän niin kuin vibe-koodauksen ongelma, että sitten kun se saattaa niin kuin keksiä jonkun ratkaisun, niin se voi olla vaikka mitä räkäkoodia, joka on niin kuin ihan erilaista kuin se edellinen versio, niin saattaa se kehityshistoria olla tosi sattumanvarasta. Joo, ja sitten just käy todella usein itsellekin, että on joku bugi, tai se koodi ei toimi niin kuin sä haluut. Sitten sä annat sille vaikka jotain esimerkkidataa, että tämän pitäisi nyt mennä läpi, niin se onkin se vika siinä sun syötteessä. Niin. Ja sä pyydät kerta toisensa jälkeen sitä AIta muuttamaan koodia, sehän muuttaa koodia. Siellä on niin kuin 150 riviä kirjoitettu uusiksi, ja se vika lopulta paljastuu, se sun alkuperäinen pyyntö oli väärä. Ja sitten jos sä yrität pyytää, että palaa siihen alkuperäiseen, niin se kirjoittaa vielä lisää koodia, että muka palasin siihen. Ja niin. Mä ehkä heitän tuohon, mä löysin tämmöisen, ehkä kuukausi sitten tämmöinen niin kuin Blissly-niminen palvelu, jossa niin kuin ollaan päästy ikään kuin näistä niin kuin inhimillisistä huolista eroon, että sä voit laittaa sinne Blissly-palveluun ja maksaa 100 tonnia kuussa tai jotain niin kuin älytöntä, mutta että sä voit heittää sinne vaikka niin kuin pankin COBOL mainframe-koodin, jossa on niin kuin kaikki se, ja se tulee viikon päästä takaisin, että mä oon niinku refaktoroinut tämän asian. Niin nyt tässä niinku AI-ajassa ollaan huomattu, että niinku nämä meidän softan kehittämisen mittarit ja tavat ei välttämättä, ne mittaa ihmisten tapaa kehittää softaa, eikä sitä, että miten me voitaisiin kehittää softaa AI:lla. Koska sulla ei ole tuommoista, GitHubista ei löydy semmoista taskiä, että refaktoroi niin kuin Goldman Sachsin COBOL-järjestelmä. Mutta AI:lle se on mahdollista, ja tämä on absurdi tehtävä ihmiselle. Joo, ja sitten tavallaan, että epäinhimillinen koneen niin kuin koodausajattelu saattaa tulla, että se ei ole vaan niin kuin jonkun koodinpätkien kokeilu, kopioinnista vaan yhdistämistä, tai saattaa olla, niin kuin, voisihan se kone keksiä vaikka omankin koodi. Eli tavallaan niin se voisi kone oppia ja crushata sitä koodia ja optimoida niin kuin sen. Niin kuin, joo, mutta nyt me ollaan päätetty tehdä sillä, että se pyörii sillä Gitissä, ja itse asiassa tämä on niinku ehkä hyvä selittää, että siis tavallaan itselle toikin on niinku Torvaldsin kehittämä siis tämmöinen niinku repositori. Sulla on tavallaan niinku standardinen tapa tallentaa koodia pilveen, niin eikö näin voi sanoa, että on käydään tarkasti, eli Linus Torvalds teki Git-nimisen versiohallinnan, ja sen idea oli alun perin se, että voidaan itse asiassa hajautetusti niin kuin, kehittää ja jaella koodia vähän niin kuin missä tahansa randomisti olevien kehittäjien kesken. Ja se itse asiassa perustuu siihen, että sulla on aina paikallinen repositori. Koko koodi on jokaisella kehittäjällä paikallisesti. Ja sitten siitä voidaan jaella niitä deltoja, eli muutoksia koodarilta toiselle. Ja nyt sitten nämä GitHubi, GitLabi ja kaikki muut keskitetyt tai tällaiset niinku keskuspalvelimeen perustuvat Git-pohjaiset versiohallinnat, jotka on hieman sitä alkuperäistä hajautettua ideaa vastaan, mutta ne on tehty niin, että meillä on yksi master-repo, joka on nyt siellä GitHubin palvelimella, ja siihen on myös web-käyttöliittymät. Siinä tuli se iso apu, että alun perin Gitissä ei ollut mitään käyttöliittymät. Sä voit mennä kattelemaan koodia ja lataamaan sen git-clone niin kuin osoitteen, semmoisia mitään ei ollut. Eli nämä on tuonut tavallaan sen käytettävyyden siihen, ja sen idea, että se on jossain tavallaan master-repositori on ylipäätään jossain olemassa. Niin joo, ja toi mussa olikin siis siinä, kun mä nyt sitten lähdin sitä Python koodia sillä VS Code Studiolla tekee, niin mua niinku ärsytti suuresti, että ChatGPT:n kodeksi sanoi, että mun pitää itse mennä jumalauta jollain niinku, sinne command lineen niinku jotain git-pushia tekee, niin siinä loppuu meikäläisen huumori siihen. Okei. Mulla on vähän päinvastainen kokemus. Se on silleen, että kun siis mä oon intohimoinen vipe-koodaaja, mä osaan niinku Hello Worldin tehdä Javalla ja sitten niinku Pythonilla, mutta en sen enempää. Mutta nyt kun sit pamahti nämä niinku Clouden niinku kovimmat jutut, ne on pirun hyviä siinä, niin se alkaakin ehdottelemaan se tekoäly sieltä, että haluat sä asentaa tänne tämmöisen Python-paketin, joka huolehtii sulle versiohallinnasta, ja niin sit sä vaan painelet, että ok, ja sit kun sulla on se arkkitehtuuri päässä, että mitä tässä pitäisi suunnilleen olla, niin
se onkin yllättävää. Siis mä saan toimivaa softaa aikaiseksi ilman, että mä osaan koodata. Niin, se ei varsinaisesti vielä ihan siihen gittiin, te puhuitte pikkasen eri asiasta. No voi olla, mutta mä tarkoitan vaan siis sitä, että siinä versiohallinnassa ja kaikessa muussa, niin se tekoäly ehdottaa mulle, kyllä se että teet tämmönen gitti-hubi ja teet tämmönen versiohallinta ja kaikki tämmönen. Niin. Mä voisin vielä vähän palata tuohon, että mitä se muuttaa siinä DevOps-maailmassa nyt sitten. Tuossa puhuttiin, että se koodaus muuttuu ja designi muuttuu, eli kun muistetaan, että se DevOps sisälsi nämä kaikki. Siinä nyt selkeästi yksi, mitä on itse ihan konkreettisestikin tehnyt, koska nämä DevOps-työkalus, just GitHubi, GitLabi, varsinkin, niin siellä puhutaan paljon siitä, että miten se automaatio rakennetaan tällaisilla actioneilla tai niin kuin pipelineilla. Eli kun se koodi menee sinne tiettyyn haaraan sisään, niin sitten alkaa tapahtua niitä actioneita, ja ne on käytännössä skriptejä, jotka ajetaan sitten täällä Linux-ympäristössä, onko se virtuaalinen vai paikallinen, näin edespäin, niin näiden skriptien tekeminen on ennen ollut aika työlästä ja vaatinut sellaista erityisosaamista, koska siinä tarvii niin monta erilaista layeria ymmärtää, että ne yksittäiset Linux, Unix-tason skriptit ja sitten niiden automatisointi GitHubin kielellä tai GitLabin kielellä ja sitten mahdollisesti Docker-konttien tai Kubernetes-ympäristöjen niin kuin infrastruktuuri as a code, kaikki nämä palaset pitää saada toimimaan yhteen ja nyt noiden tekeminen tuntuu olevan niin kuin, tekoälylle todella lastenleikkiä, koska ne on käytännössä muutaman 10 rivin skriptejä pisimmillään, saattaa olla ihan 2-3 rivin skriptejä, mutta pienistä paloista koottu sellainen pipeline-kuvaus, niin näitä voi tehdä siis niin kuin sillä lailla, että sä pystyt automatisoimaan sen, ja sitten voit myös generoida ne testitapaukset, kun ennen on puhuttu siitä, että testaaminen on aina kompromissi, että me ei voida testata kuin 20% featureista, koska kellä ei ole aikaa kirjoittaa testikeissejä. No se ei enää pidä paikkaansa, nyt saadaan 100% testikeissejä, niistä toki ne on AI:n kirjoittamia, eli jos ihminen käyttäisi sen aikansa siihen, että se käy läpi ne valmiit testikeistit ja katsoo, mitkä niistä on kurantteja ja ei, niin päästään ihan eri tasoille siinä niin kuin laadunvarmistuksessa ja myös siinä automaatiosta. Ei tarvitse enää odottaa, että se DevOps-ekspertti tulee kirjoittamaan ne automaatioskriptit, ne saadaan pyytämällä sen koodin jatkeeksi. Niin, tätä mä yritin just niin kuin sanoa, että kun mä en osaa koodata, niin sit tekoäly Vipe koodasi mulle ihan kaiken tämän, mitä ollaan se kuvastossa. Joo, ehkä tästä tech-stackista tavallaan tämmöinen niin kuin full stack coder on aina ollut se koodimaailman jumala, joka osaa kaiken ja pyörittää kaikenlaista, niin silloin kun mä olin koodannut, niin kaikki tavallaan pelkistyi siihen niin kuin rautaan, mikä sulla on. Että mä itse aloittanut ohjelmoinnin niin Commodore 64 Basicillä ja konekielelläkin vähän, niin kaikki on vähän niin kuin rautariippuvaista, että kaikki loppujen lopuksi käännetään jollain niin kuin C-llä tai assemblerilla viimeistään siihen niin kuin prosessorin ymmärtävään niin kuin konekieleen. Mutta just toi konttiajattelu, niin tavallaan kai nyt tullut uutta, että kaikki niin kuin vähän pyörii kaikkialla ja sä vaan tuot sen kaman, joka tarvitaan sen pyörittämiseen jossain ympäristössä, niin tämä on tavallaan myös niin kuin musta ollut vapauttavaa, että kaikki vähän pyörii kaikkialla ja se tavallaan koneen niin kuin raakasuorituskyky ei enää se juttu, että kaikki vaan niin kuin pyörii jossain ja sitten tekoäly hoitaa sille niin kuin sen alustan, millä ne toimii. Niin, no käytännössä se on niin kuin yksinkertaistettuna virtualisoitu. Niin. Se konttikin on niin kuin virtuaalikone, virtuaalitietokone, johon sitten ajetaan yleensä Linuxilla se käyttöjärjestelmä. Et se on vaan standarditapa tehdä se virtualisointi, jota voi ajaa missä vaan. Mutta siihen vielä tosiaan, että eihän tämä nyt ihan niin kuin puistokävely ole välttämättä, että niin kuin mäkin olen tuossa Vipe-koodatessa huomannut, että musta on tullut myös niin kuin Vipe-D-pukkaaja ja Vipe-hermonsa menettäjä, kun ei se sit kuitenkaan ehkä ihan toiminut ja näin, että kun sä et ymmärrä ehkä sinne niin kuin tosi syvälle tasolle, niin siellä voi olla niin kuin mikroskooppisia virheitä ja muita, että niin kuin, tavallaan, että sä saat vähintään sitä prototyyppikamaa aika hyvin niin kuin tehtyä ja testikeissejä ja kaikkea tällaisia, mutta että jos niin kuin tosissaan vakavasti ruvetaan puhumaan vaikka jostain, niin kuin, että liikutellaan rahaa tai jotakin muuta, niin kyllä siinä täytyy olla niin kuin niitä
palkkeja välissä vielä. On joo, tai jos on joku olemassa oleva palvelu, niin en mä nyt ihan heti lähtisi siihen rakentamaan. No joo, en mäkään heittäisi niinku mainframea pankissa jonnekin niinku VP-koodausalustalle, mutta just tämä niinku prototyyppimäisyys ja siis tämmöinen, että sä pääset jo niin paljon pidemmälle sillä toiminnallisuudella muulla, mutta jos aiot tehdä niinku vakavaa bisnestä, niin kyllä siellä on niinku duunia välissä sitten vielä. Niin, ja sitten joissain se suorituskyky ratkaisee, että ei sinne kvanttitietokoneeseen nyt kannata sitten ruveta millään niin kuin, Pythonilla tehdä koodia, että se pitää tehdä niin nopeasti kuin se pystyy ja sen niin kuin, tavallaan niin kuin suorituskyky edellä. Ja sitten taas toi jossain pakkapeleissä sun muissa niin on niin tärkeää se pikselöinti ja muu, että ei siinä niin kuin, semmoisella niin kuin, vähän sinne päin stackillä pärjää. Ei, mutta sitä niin kuin, mitä olen itse puhunut muiden koodareiden kanssa ja itse teen, niin mainitsin siitä, että esimerkiksi se GitHub Copilotin voi laittaa tähän Ask-modeen tai Agent-modeen, niin se Agent-mode on siis se, että se agenttisesti muuttaa sitä koodia ja tekee valmiiksi ja jopa käynnistää sen koodia ja katsoo logeista, että toimiiko se, eli siis pystyy myös testaamaan. Mutta sitten tämä Ask-mode on tavallaan sellainen niin kuin rajoitettu versio siitä, että se voit laittaa täysin saman promptin, mutta se vaan kertoo, että miten se tehtäisiin ja näyttää sulle ne koodit, että tota koodia pitäisi muuttaa tän ja tän verran ja tähän koodiin pitäisi lisätä tällainen pätkä. Eli mä itsekin käytän sitä aika paljon, että sitten niin kuin katon siitä, että noin se ajatteli, että se pitäisi tehdä ja sitten menen ehkä itse ja koodaan sen niin kuin tavallaan siitä inspiroituneena oikein, tai joskus jos näyttää, että tuo on niin simppeli pätkä, niin sitten kopioin sen ja luen läpi ja sitten ikään kuin hyväksyn siihen koko koodipohjaan. Että se tavallaan niin kuin, sen voisi ajatella, että vähän niin kuin se Visual tai VS Code ylipäätään tekee, että se auttaa sua pistämään sulut ja pilkut paikoilleen suurin piirtein, niin tämä on niin kuin laajennus, että se samalla lailla auttaa sua kirjoittaa kokonaisia funktioita ja katsomaan vaikka if-lauseiden logiikan niin kuin paremmin läpi tai nopeammin läpi kuin mitä sen ihminen tekisi. Joo, ja siis niin kuin hyvä pointti, että siis binäärinen ajattelu ei useinkaan ole kauhean fiksua. Niin siis on totta kai niin kuin tekemisen spektri, että kuinka paljon sä annat autonomiaa esimerkiksi sille siis agentille tai tekoälylle versus se, että kuinka paljon sä haluat pitää kontrollia siitä niin kuin itse, niin näitä kannattaa ajatella vähän tälleen niin kuin, kentaurimaisesti, että liitetään konetta ja ihmistä keskenään. Joo, mulla on ollut vieraana toi Mikko Alasaarella pari kertaa ja hän on oikein kunnolla lähtenyt tähän Agentix-toimintaan, perustanut siihen firmankin ja tämmöisen Agentix Finlandin ja meillä on tässä Slash-viikolla on semmoinen 3. kokoontuminen siellä. Niin mitä tämä agenttitoiminta siis on, agenttikoodausta? No tästäkin löytyy aikana, mutta jonkinnäköinen selostus, mutta lyhykäisyydessä, niin mun mielestä se on tällaisen kerron, että se on niin kuin, että jos kielimalli ja tällainen siitä sitten tehty botti on niin kuin ensimmäisen tason tällainen robotti, ja sille pitää aina antaa joku kysymys, ja se antaa sulle vastauksen. Ja sillä botilla se voi olla siis ihan raaka kielimalli, niin kuin ChatGPT, pyydät sitä vaikka tekemään runon, tai sitten se voi olla tällaisilla dokumenteilla tai jollain muulla opetettu botti, joka sitten osaa vaikka firman johonkin sopimusasioihin tai asiakastietoihin vastailla. Mutta sitten agentti on niinku siitä pykälä eteenpäin, eli se on tällainen botti, joka osaa vielä tehdä jotain asioita. Se osaa tehdä juttuja, se osaa vaikka lähettää sähköpostia, eli sä voit pyytää, että lähetä Samille sähköpostia, että kutsu se ensi viikon tiistaina lounaalle ja käy katsoa vielä sen kalenteri. Eli sitten se pystyisi niin kuin sille annettuja työkaluja käyttää apuna. Jos mä oon sen luvittanut mun kalenteriin ja mun sähköpostiin, niin se pystyy käydä tekemässä ton koko tehtävä alusta loppuun. Ja nyt tämä koodausagentti sitten, niin se on luvitettu muuttamaan sitä koodia eri tasoisissa. Joo, mun mielestä tässä vähän suomen kieli tekee meille vähän tepposet, että meillä on agent ja sitten i loppuun, niin se on agentti. Mutta agency englanniksi tietenkin tarkoittaa toimijuutta, että sulla on niinku toimijuus, että niinku jotain autonomista toimijuutta sulla on, että onko se sitten sun toimijuus sillä AIlla, niin onko sun toimijuus käyttää sun luottokorttia varaamaan hotellihuoneet tai matkat tai näin, että siinä on juuri tämä toiminta, että joku softa tekee sun puolesta ilman, että sä etukäteen määrittelet.
Ja Lasse on mun mielestä hyvin sanonut tänne, että niinku se toimija tai se agentti pystyy itse myös niinku suunnittelemaan sen oman tehtävänsä. Joo, meillähän oli siis iso hulapalaa, kun muutama vuosi sitten osuuspankki siirtyi tämmöistä niin direktio-oikeudellista organisaatiosta itseohjautuvaa organisaatioa, ja siitä nyt löytyy muutama legendaa, että kuinka hyvin se sitten käytännössä toimii, mutta vähän sama asia, eli annetaan sitä niin autonomian tai sitä tiukkaa direktio-oikeutta vähän pienennetään ja annetaan ihmisille vastuuta. Ja tekoälylle sitten voidaan säännöstellä tätä oikeuksia, tehdä päätöksiä ja toimintoja. Itsellä siis on ehkä tämmöinen, niin kuin, millä voitte siis testata aika helposti, että tähän, niin kuin, tässä verkkoselaimessahan on tullut nyt aika paljon tämmöisiä agenttisia tai delegaatio-oikeuksia sille, niin yksi on tämmöinen comet.perplexity.ai, ihan vaan niin kuin uusi web-selain, niin siihen tulee semmoinen tekoälyikkuna, niin siinä sä voit kirjoittaa komentoja sille browserille. Ja mä testasin siis sitä, kun se oli ihan tuoreeltaan, niin mä tein just noin, eli mä laitan HubSpottiin, laitan e-mailia ja sitten mä laitan että kopioi kollegoilta viesti, niin onneksi siinä oli siis semmoinen, että se kysyi vielä, että niin laita sendiä, koska se laittoi niin semmoisen dokumentin, jota todellakaan en olisi halunnut, että tälle kaverille laitetaan. Ja sitten toinen oli, mä menin yhtä juristia tapaan tuonne Fiskempo-diskiin, niin mä kokeilin, että saisiko sen buukattua sen niin ravintolan. No siinä se ei onnistunut, mutta sen kutsun sen lähetti, mutta se lähetti sen sillä, että se osoite oli ihan väärin siinä. Että siinä se ei kysynyt mitään, että se meni niin suoraan sen juristin kalenteriin, että tässä on siis tämä delegaatio, että onko siinä sitten joku vielä niin kuin human check, niin on tosi tärkeää, että ei ainakaan nyt heti delegoisi sitä final approvalia. Ja siis nyt me ollaan niinku tämmöisen niinku AI-jakelukanavan äärellä, että nämä selainsodat ja muut, mitä tässä on menossa, niin siis alkutaipaleillahan me ollaan tavallaan, että ensimmäinen sähkövala on sytytetty, mutta sitten juuri, niin varmaan vuoden päästä niin tuommoinen delegointi on jo aika rutiinia sitten. Että. On joo, mutta siinäkin sitten on tarkkana, että toinen kaveri sanoo, että mitä se sun e-maili, en mä mitään tiedä. Ihan ja agentit on vissiin jutellut keskenään, että voimme elää vähän tämmöisessä deepfake-maailmassa vähän siellä kommunikaatiopuolella. Mutta sitten ei mun mielestä taas ole toisaalta niinku hyvää inhimillistä ajankäyttöä, että jos et ole perehtynyt siihen, että mistä me esimerkiksi vaikka neuvoteltaisiin. No näin on, mutta siis jos se painoi sitä niin kuin sendiä niin kuin vähän yllättäen ja pyytämättä liian aikaisin. Että, niin kuin, Joo, mutta siis me joudutaan oppimaan tässä niin kulttuurisesti ja muuten. Että. Ja sitten varmaan erinäisiä pitää oppia luottamaan ohjelmiin niin kuin ihmisiin, että kuinka paljon sä voit tuolla niin kuin Tampiolle antaa tätä liinaa. Että. Niin, no se on niin kuin fiksu kesätyöläinen tai tyhmä kesätyöläinen. Ainoa, että se saattaa muuttua yön yli sitten taas vähän enemmän fiksuksi tai vähemmän fiksuksi. Näin muuten on siis tämä vibe-koodailu, että sä et tiedä minkälainen miettinen siellä on niinku vetänyt ihan uuden koodin. Niinku, että sä luotit niinku vuoden, että se oli hyvä, nyt joku miettinen veti sen vibe-koodassa sen niinku uusiksi ja sieltä tulikin ihan kauheita kuraa. Tästä on muuten ihan toista kautta ihan hauska tarinakin siinä, kun nämä tosiaan mallit päivittyy. Joo. Ja just oli yksi organisaatio oppinut luottamaan näihin vastauksiin, että mitä sieltä tulee ja tehnyt juttuja, ja sitten kun se päivitettiin, OpenAI teki tämän niinku out of the blue-tyyppisen päivityksen ja ei antanut mitään jatkuvuutta sille, niin sitten se organisaatio oli ihan sekaisin, kun nämä vastaukset on persettä. Niinku, niinku, come on, miten? Kun se on jännää, se on semanttinen sitten tavallaan se pitäisi olla vähän juttu, niin se mallin päivitys itse asiassa johti siihen, että se organisaatio sai erilaista informaatiota kuin mihin ne oli tottunut. Joo, ja siinä oli klassisesti ihmiset sanoivat, että se on tylympi se vitonen kuin aikaisempi, että se jätti ne niin kuin lirkutukset vähemmälle. Se on erilainen. Aika fiilis, vibe pohjasta voisinko sanoa näin. Joo, mutta on noin niin kuin huikeita siis työkaluja ja voi lisätä työn tuottavuutta tai sitten voi johtaa semmoisia, niin kuin ihmiset tekee demoja asioista, jotka ei edes ratkaise mitään ongelmaa, että on vaan niin kuin kiva tehdä jotain uusia käyttöliittymiä. Mutta itse asiassa tämä UX-hacking, niin tavallaan siis tämä käyttöliittymä, niin se on mun mielestä niin kuin, liian vähän ehkä puhutaan siis siitä, kuinka niin kuin mullistuksellista se voi olla, että maailma on täynnä todella huonoja käyttöliittymiä, sekä fyysisiä käyttöliittymiä, että sitten koodareiden tekemiä juttuja, niin tavallaan se tekoälyn tuominen siihen sun näytön ja näppäimistön ja hiiren kanssa tasavertaiseksi palikaksi ja älyn tuojaksi siihen, niin se on ainakin mulle niin kuin lisää mun tuottavuutta aika paljon.
Niin siis kyllähän puhutaan myös siitä, että tuleeko puheen lopulta sitten niin se käyttöliittymä, että sulla ei ole enää hiirtä ja näppistä. Ja tai niin Elon Muskin Neuralinkista, niin tulee suoraan vähän isommalla bittitaajuudella. Jos on joku jono, niin mä voin ilmoittautua kyllä sinne, että olisi tämmöinen niin brain to computer suoraan. Niin, mutta useinhan ne ohjelmiston se niin sanottu frontendi on niin rakennettu vähän siis niin ihmisaistien ja hiiren ja näppäimistön ja ehkä sen mikrofoninkin varaan nyt, mutta siis eihän se tekoälystä tarvitse. Että toikin niin varmasti tuo ihan niin uuden niin mahdollisuuden, että ei suunnitellakaan niin liittymiä sen niin ihmisen käytettäväksi, vaan toisten tekoälyn tai toisten ohjelmista kokonaisuuksien käytettäväksi. Just näin. Eli siis tavallaan tuodaan vähän semmoinen niin konekielinen kommunikaatio sinne. Niin kyllä, ja siis ihmisille tarjoillaan tai annetaan sitten niinku vahvistamisnäkymiä tai visualisointeja jostakin tilanteesta. Niin eli tämä niinku model context protocol -tyyppinen rajapinta. Joo, mitä siinä MCP:ssä, kun sitäkin niinku hötästään, tämmöinen N8N:ääkin melkein perehdyin, mutta en sitten jaksanutkaan, että mitä se niinku yrittää saavuttaa? No joo, ehkä eka, että mitä se on. Tuossa äsken käytiin sitä APIa, eli rajapintaa läpi, että se on niinku, millä ohjelmallisesti voidaan kysyä sovelluksesta tietoja, niin tavallaan niiden päälle on rakennettu sellainen kielimallin tai tekoälyn rajapinta, että siihen on yhdistetty niitä apeja, jos se on nyt se CRM, niin sieltä voisi sitten kysyä kaikki, että mitkä meidän leadit ja opportunityt ja muutkin, ja tietysti ne yritysten tiedot, ja kaikki tavallaan data, mitä apeista on saatavilla, on paketoitu yhteen kasaan, ja siitä on tehty tällainen kielimallin käytettävä rajapinta. Rajapinta se on sekin, mutta se on niin kuin, siinä mielessä yksinkertaistettu, että se kielimalli voi sieltä sitten hyvin yksinkertaisella kutsulla, jotka kyllä on vielä toistaiseksi ihan ihmisten ymmärtämiä kutsuja suurin osa, niin pyytää tietoja ja käyttää sitten siinä vähän niin kuin, tai nimenomaan ne agenttiset AI-toiminnot niitä käyttää, eli se kielimalli huomaa, että hän tarvitsee nyt tietoja CRM:stä, niin se käy sillä agenttisella toiminnollaan sieltä MCP-palvelimelta, CRM:ltä tässä tapauksessa kysymässä niitä tietoja, ja sitten se jatkaa sitä sen tehtävän tekemistä. Ja sillä N8N:llä esimerkiksi voi niin kuin visuaalisesti ohjelmoida, eli määritellä tätä logiikkaa, ja sitten sinne voidaan liittää useampia näitä MCP:tä tai muisteja ja muita palikoita, eli sitä tavallaan tämmöisen AI-sovelluksen, jossa on agentteja, niin kuin agenttitiimin voi tavallaan rakentaa tällä N8N:llä. Ehkä tuosta niinku työjaosta, koska siis ohjelmointi silloin mun nuoruudessa oli lineaarista, että sä laitat komentoja, sitten niitä suoritettiin, ehkä siellä oli aliohjelmakutsuja tai luuppeja tai tämmöistä niinku pientä rekursiivisuutta, mutta pääasiassa se niinku pötkössä mentiin. Sitten tässä nyt on rakennettu tämmöistä niinku paralleelilaskentaa ja osaamista ja tietysti siis unelmanallista se kvanttitietokone olisi niinku semmoinen ultimaattuminen niinku tavallaan sarjassa toimija. Niin eikö toi agenttinen ajattelu vähän ohjaa siis tuohon, että tehdäänkin niinku, ei tehdäkään niinku pötkössä vaan niinku rinnakkain? Joo, ja niin, nimenomaan, että sitä voi tehdä ihan vaan, että saadaan niitä suoritusaikoja lyhyemmäksi, tehdään vähän niin kuin isompi tiimi, pystyy samaan aikaan tekemään eri asioita. Saman viikon aikana saadaan enemmän aikaiseksi ihmistiimissä, niin voidaan ajatella, että saman minuutin aikana saadaan aikaa enemmän. Ja siinä tulee sekin hyöty, että sitten se yhden agentin ei tarvitse keskittyä kuin yhteen asiaan. Se on todella hyvä vaikka sopimuksien läpikäymisessä. Sillä on sellainen vektoritietokanta apunaan ja mahdollisesti jotain muita lähteitä. Ja sitten viereinen agentti taas tekee vaikka Python-koodia meille, joka sitten tuottaa sitä raporttia. Niin kyllä, jos vielä palataan siihen MCP:hen vielä, niin se on aina hyvä miettiä, että mitä ne sanat tarkoittaa siinä, että sillä on model ja konteksti ja sitten protocol, niin sä haluat sillä MCP:llä antaa kontekstia sille mallille, esimerkiksi sillä CRM-tiedolla, jolloin se malli pystyy toimimaan esimerkiksi sun kontekstissa paljon paremmin, ja sitten protokolla, joka on jaettu, että tällä tavalla tämä kaikille toimii, niin nimenomaan sen kontekstin luominen sille mallille on se arvokkain asia, mitä voi tehdä, ja siinä se yrityksen niin kuin oma tietovaranto on se ehkä uniikki asia,
mikä sillä MCP:llä on käytettävissä. Joo, mutta toi tulee myös monelle firmalle aika yllätyksenä jopa. Mä oon tuossa katsellut Atlassianin Jira Confluencen toimittajan toimintaa, että he rakensi oman sisäisen AI-työkalu, investoi siihen varmaan todella monta kymmentä, ellei 100 miljoonaa nimeltään Rovo. Ja nyt sitten tavallaan periaatteessa sen saman voi tehdä, kun laittaa Atlassianin MCP-palvelimen siihen omaan Jiran Confluencen kylkeen ja kyselee ChatGPT:stä, liittää ne sinne. Ja periaatteessa saat niin kuin ihan vaan, jos Atlassian sallisi kaiken datan tulevan ilman mitään varauksia sieltä MCP-rajapinnan kautta, niin voisi tehdä täysin samat toiminnot. Eli tässä tullaan siihen kysymykseen, että onko se data sen asiakkaan omistamaa, mikä siellä järjestelmässä on, vai saako se toimija, joka hostaa sitä sun dataa siellä? Niin, mikä on se konteksti siellä? Niin, eli tavallaan niin kuin, että meneekö yritykset miten helposti siihen, että ne sallii sen MCP-rajapinnan kautta kaiken näköisen datan käsittelyn? Periaatteessa pitäisi mennä, koska se yritys, joka käyttää sitä palvelua, ymmärtääkseni omistaa sen datan, ja tässähän vaan rajoitetaan sitä reittiä, millä sitä saa käyttää. Että saako sitä käyttää vaan heidän oma UIin ja AIin kautta? No itse pitäisin kyllä niin kuin omassa kellarissa kaikki omat datani, ja siellähän voi käyttää niin kuin MCPtä, mutta niin kuin hyvin harkitusti panisin enää mihinkään niin kuin hyperscaler-pilveen. Niin, ja tuossa palataan ehkä just siihen, että se mietti sen SaaS vibe-koodattu purkki, joka pullaisi sieltä suuren ja mahtavan S&P Capital IQ:n dataa, niin että ne ei missään tapauksessa halua, että mä rupesin vaikka myymään heidän dataa jälleen myymään, että tässä on vähän tämmöisiäkin. Toi on todella hyvä, niin. Just se esimerkki, mitä hain tuossa. Koska ne niinku alkuperäiset ideat, jotkut niinku hyvät kysymykset ja niinku se näkemys, se voi tosi paljon niinku, siinä voi olla tosi iso arvo, jota niin kuin tekoälyllä niin kuin geneerisesti ei ole. Ja nythän tähän tuli Nvidia lähti tänne kuluttajamarkkinaan, että ne julkaisi semmoisen laatikon, jossa on niin kuin todella paljon prosessointivoimaa, maksaa 5 tonnia varmaan se niin kuin purkki. Mutta se idea on se, että sit kaikki kamat on siinä ihan fyysisesti sulla. Joo, ja siis Microsoftin Windows 11 päivityksen yksi kapasiteettirajoitus taisi ollakin, että se Microsoft on varmaan kyllästynyt ajan pilvessä niitä Copilot-kutsujaan, että osa niistä tullaan heittää sille raudalle. Eli tämä on tavallaan mun mielestä jännä, että kun tässä siis mun pitkänä poissaolona, niin kaikki meni pilveen, niin nyt vähän niin kuin palataan sille hardista. Joo. Tämähän on niin kuin teknologiassa koskaan ei ole sukupuuttoon kuolemista, että ne aina menee vähän tälleen. Niin, joo, ja sellaisenkin näin tuossa yhden tarinan katselin YouTubesta, että nämä kryptokolikko- tai mainaajat, louhijat on mennyt, että niillä samoilla rigeillä, millä ne ennen näytöohjaimilla louhi bitcoinia, niin ne tarjoakin niin kuin verkkoon laskentapalvelu AI-malleille. Että se saattaa olla niin kuin kannattavampaa. Mutta tässä tullaan, että sitä laskentakapasiteettia tarvitaan kaikkia niin kuin hyvin eri tasosta, mutta valtavia määriä. Joo, ja siis kaikki laskenta, mitä maailmaa vaan saadaan rakennettua, niin se tullaan käyttämään. Tämä on niinku ihan selvä juttu, että niinku datacenttereitä tai on se sitten rigejä tai niitä personal computing laitteita, mutta missä tahansa voi laskea, niin se lasketaan ja sillä on hinta. Joo, tuosta tekisi vähän mieli pistää teet visioimaan, että kun tosiaan siellä niitä chippitasolla Nvidia tekee jo niin kuin suunnittelee ihmisten niin kuin kotikoneiden rautoja vähän sillä tekoälymielessä. Sitten meillä tavallaan mainitsit Atlassianin listattu firma, niin jostain syystä siis tämmöinen privaattifirman niin kuin Jiroja ja Trelloja soita käytetään siellä niin kuin task managementissa. Sitten tämä Microsoftin GitHub ja tavallaan Copilot-programmi ympäristö on sen yksi tapa. Että mites toi niin kuin tavallaan lähtee menee, että rupeako jengi vibe-koodailemaan niin kuin näitäkin palikoita vai onko siellä niin kuin muutamat niin jättimäiset mammuutit, että ne tulee pyörittää tätä infrastruktuuria? No hyvä kysymys. Mä oon itse käyttänyt paljon sellaista kuin Anything LLM ja päädyin siihen, koska se on siis tällainen palikka, jota voi pyörittää omalla koneella. Se ei sinänsä vie hirveästi tehoja, vaikka siihen siis se tekee AI-toimintoja, mutta sä voit siihen sitten luvittaa tai niin kuin liittää sen käyttämään OpenAI-rajapintaa tai Cloudea tai mitä tahansa pilvipohjasta
AIta, tai sitten se voit ajaa paikallisia malleja ja liittää ne taas tämän Anything LLM taakse. Ja se Anything LLM tarjoaa yhden rajapinnan, jossa se sitten voit ensinnäkin laittaa sinne dokumentteja, se tekee niistä tällaisen ragin, eli sen vector databasein, ja jutella sun omien dokumenttien kanssa, joko niin, että sulla on paikallinen malli tai pilvessä oleva tehokas malli tokeneilla. Ja nämä kaikki voidaan kontrolloida siinä niin kuin hiiren klikkauksilla paikallisesti, ja se tarjoaa sen chat-rajapinnan normaali. Siinä on myös sitten REST-rajapinta, että voi ohjelmoida Pythonilla sitä vasten. Mutta tämä on niin kuin ollut mun mielestä superkätevä siihen, kun haluaa vertailla, miten eri mallit toimii samaan tehtävään, tai pärjäisinkö mä paikallisella mallilla, jos mulla on vain 10 keskikokoista Word-dokumenttia suomen kielellä. Se alkaa toimimaan jollain Gemma 3 tänä päivänä ihan hyvin. Mutta tollainen, niin kuin, mä näen, että tuossa on myös selkeästi sellainen yksi niin kuin suuntaus, että saa pidettyä ne tiedot paikallisesti ihan sillä normi PC:llä pystyy pyörittämään täysin, ei tarvitse mitään super. Niin ja siis kun taas kaikki meni pilveen, niin onko tässä nyt sitten sillä, että jengi rupeaa katsoa, että no ostetaan yksi semmoinen 5 tonnin laite ja tehdään oma serveri, että palataanko me niinku ihan juurille tässä? Joo, mutta siis tämä on vähän tämmöinen niinku I want to believe -tyyppinen juttu, että nythän siellä on menossa tuntus olevan siltä, että siellä on niinku tämmöinen land grab menossa, että niinku OpenAI rakentaa jotain niinku Stargateja sinne ja tänne ja biljoonista puhutaan, siis Amerikan triljoonista ja niinku, mut niinku tavallaan sitten toisaalta, jos me katsotaan niinku koneoppimisen pitkää historiaa, niin sehän on aika pitkälle open science, open protocols, open everything, niinku hacking face-tyyppiset yhteisöt, mitä meillä on tässä olemassa ja niinku nämä Web3-teknologiat ja kaikki muut, joiden idea on nimenomaan vallan hajauttaminen. Että mehän halutaan sellainen tilanne, joka on niinku oikeudenmukainen, hyvä tilanne, jossa on niinku reilu kilpailun paikka, niin en haluaisi ja tulen sitä niinku henkeä ja veren vastustamaan, että se olisi niinku jotenkin muutamien niinku gatekeepereiden tilanne. Niin kuin meillä on esimerkiksi tällä hetkellä search, tai siis hakutoiminnoissa tai sosiaalisissa medioissa tai jossain muussa, niin mun mielestä nyt niin kuin AI:n aikana meidän pitäisi saada vaan tämmöinen niin kuin hajautettu reilu markkina, jossa ne keskeiset niin kuin enablerit on niin kuin avoimia, Linux-maisesti hallittuja jotenkin, ja sitten sen päälle rakennetaan mitä tahansa niin kuin visionääristä, mutta että se niin kuin, että siitä niin kuin sen niin kuin infrastruktuurin, AI-ajan infrastruktuurin asiasta, niin siitä ei saisi tulla sellainen, jota muutamat hallitsevat. Joo, ja sitten paikallisesti voi tehdä, mua rupesi itse asiassa ton niin kuin Lassen pointin jälkeen hotsitti asentaa kotiserveri, jossa pyörii Anything LLM ja tekee yöllä jotain agenttisia juttuja, jotka mä koodaan sitä tekee, joka ei maksa mitään, kun API-kutsut ei mene edes verkkoon. Joo, mutta siis tätähän me haluat, siis se innovaatio, kaikki se, mitä sä voit tehdä siellä niin kuin kotona sillä omalla serverillä, niin mehän halutaan siis vapaata markkinaa. Joo, ei sille ihan kuuhun mennä, mutta niin kuin kaikenlaista voi. Niin, ja sitten kun sulla on se niin kuin triljoona idea, niin sä voit ehkä siitä vähän maksaakin jollekin hyperscalerille, että tuossa sulle 100 miltsiä, mä saan pyörittää tätä niin kuin biljoona bisnestä tässä, niin se on fair, mutta niin kuin tavallaan, että ei tulisi niin kuin tämmöisiä niin kuin kontrollipisteitä tässä, niin, ja meillä on ihan hyvät chanssit tässä nyt. Niin, ja hyvältähän se näyttää, jos ne on niin kuin visiointimielessä, tai sanotaan, että näyttää paremmalta, mitä se voisi olla, että näitä pelureita on, OpenAI on nyt isoin ja vähän edellä, mutta kyllä siellä on siis Grokki, Perplexity ja Cloudet, niin monta muuta. Niin, ja sitten kiinalaiset tulee DeepSeekillä ja muilla, että tavallaan se nythän puhutaan hirveästi näistä malleista ja muista, kun ne sovellukset on jotenkin mun mielestä niin, mutta että niitä kilpailijoita, Googlekin on tietysti siellä, niin siellä on aito kilpailutilanne ja niillä on aito intressi tehdä vähän erilaisia ratkaisuja ja kaikki investoi todella paljon ja kyllä niistä niin kuin iso osa sataa sen nimenomaan sen markkinataloudellisen kilpailun takia sitten. Joo, ja sitten tulee vielä just nämä Hacking Facein tyyppiset yhteisöt ja kaikki muut, jotka pystyy tuottamaan niin kuin avoimia malleja ja muita. Että se, mikä nyt on niin kuin huippumallien tehtävää tänä päivänä, niin se on vuoden päästä jo sitten niin kuin mikroskopisoitu ja muuta, että se pyöriikin kännykässä niin kuin semmoinen suorituskyky sillä mallilla. Niin tätä pitää mun mielestä ruokkia ja kaikin keinoin niin kuin edistää, että se maailma on avoin. Joo, ja mun mielestä tämä on niin kuin hienoa aikaa ja melkein niin kuin suomalaisille yrityksille sanoisin, että jos nyt on IT-osasto, niin
tuotte sen niin kuin vähän demoamaan niin kuin vibe-koodauksen trendejä muulle porukalle tai kutsutte jonkun niin kuin konsultin vähän tekee semmoisen niin kuin vibe-koodauspäivän tai sitten niin kuin orgaanisesti joku tyyppi vaan niin kuin innostuu, että otetaan sitä hanskaa ja tehdään parit demot ja kokeilette. Että on niin kuin hienoa aikaa ja mun mielestä tässä niin kuin oppii lyhyessäkin ajassa tosi paljon ja se muutaman kympin kuukausimaksu näihin palveluihin niin on aika vähän verrattuna nyt vaikka jonkun alihankkijan tai työntekijän niin kuin palkkaa, että tässä niin kuin pienelläkin rahalla saa niin kuin paljon kaistaa tehdä asioita. Ja ehkä tämä niin kuin palaan tähän, niin kuin Lassen kanssa perustettiin tämän pääomasijoitteen niin kuin Vibe Coding Society, niin että siis tämmöiset niin kuin yhteisöllisyydet, että niin kuin setälanit on niin kuin taas pop, että niin kuin mekin istuttiin alas siellä Transikin huoneessa, niin siinä niin kuin oppii tosi paljon, kun vertaillaan niin kuin läppäreitä, että näytäpäs nyt, miten sä teet ja miten sä tekisit ton ja niin poispäin. Ja siis nimenomaan siis oppiminen ja jakaminen on niin. Tässä niin kuin kohtaa tosi tärkeää. Että siis ei mitkään asiat ei mene niin kuin ykkösellä maaliin, vaan niin. Sä joudut tekemään 100 kertaa jonkun jutun ja sit sä voit sieltä löytää, mutta se oppiminen on mun mielestä tuossa se kaikkien keskeinen ja sitten se, että jaetaan, että hei. Niin. Ja sitten tommonen niin kuin nopea testailu, että siinä mielessä se AI-kanava kannattaa mennä katsoa ja laittaa tilaukseen, koska siellä löytyy semmoisia melko nopeita katsauksia niin kuin semmoisiin työkaluihin ja käytännön ratkaisuihin, mitä te siellä juttelette ja selvitätte niitä. Kiitoksia, mulla on ollut Lasse Mikkonen ja Harri Juntunen vieraana, ja kun olette tänne saakka katsonut tai kuunnellut, niin laittakaa kanava tilaukseen ja katsokaa myös se AI-kanavan vastavierailujakso. Mä ehdotan, että mennään sisäpiirin puolelle ja nostetaan tämä nyt vähän sitten sinne kuuluvaan niin kuin salaiseen kammioon, eli tuosta rupesi höntsyttämään tavallaan tämä niin kuin Web 3.0 ja tämmöinen niin kuin tietyllä tavalla just oma data ja ehkä vähän kryptopuolikin, että niin kuin mitä sieltä voitaisiin tehdä, että jos me nyt oikeasti halutaan pitää se data ja ajaa omilla koneilla asioita eikä antaa kaikkien pyöriä ja niissä suljetuissa järjestelmissä, niin mitä me voitaisiin tehdä. Niin mä ehdotan, että jutellaan tuosta maailmasta vielä vähän lisää tuolla sisäpiirin puolella. Kiitoksia. Okei, selvä. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos.